Hei, tällä videolla näytän sinulle, miten pystyt ilmoittautumaan Hiidenopiston kursseille verkossa. Tässä käytän apuna tietokonetta. Sinun tulee etsiä Hiidenopiston verkkokaupan sivu. Se löytyy muun muassa Hiidenopiston sivujen kautta painikkeesta. Seuraavaksi sinun tulee löytää haluamasi kurssi. Ja jos sinulla on kurssinumero tiedossa, se merkataan tähän hakusanakenttään ja silloin löydät kurssin mahdollisimman nopeasti. Mutta jos kurssinumeroa ei juuri nyt ole, voit etsiä myöskin muulla tavalla. Itse etsin nyt verkkokurssia, jonka vuoksi painan täältä suodattimen päälle verkkokoulutus. Ja sitten sen jälkeen kirjoitan tähän hakusanoja, eli jos muistan kurssista esimerkiksi nimen, voin kirjoittaa siitä nimestä sanoja. Etsin kurssia, joka olisi aikuisballetin kurssiverkossa. Ja täältä löytyi kurssi. Katson vielä kurssin lisätiedot klikkaamalla lisätietoja kurssista. Ja tarkistan, että kyseessä on juuri se kurssi, minne olen menossa. Sen jälkeen lisään kurssin ostoskoriin klikkaamalla lisää ostoskorin painiketta. Nyt kurssi on ostoskorissa, joka näkyy sivun yläoikeassa kulmassa. Siellä näkyy punainen ykkönen ja sitten jos menen katsomaan sinne koriin, siellä näkyy myöskin, että olen lisännyt koriin aikuisballetin alkeet verkossa syksykurssi. Haluan kuitenkin vielä lisätä tänne koriin samalla kertaa toisen kurssin. Menen takaisin joko nuolinäppäimellä vasemmasta yläkulmasta tai painamalla Hiidenopisto-painiketta sivulta. Poistun ostoskorista. Ja nyt haluan vielä etsiä kurssin, jonka nimi on piirustuskurssi. Sieltä se löytyi. Ja katson vielä tästäkin kurssista lisätieto-osion. Ja ilmoittaudun kurssille lisäämällä kurssin ostoskoriin. Nyt ostoskorissa on 2 kurssia, minkä jälkeen voin vielä täyttää viimeiset kohdat tästä lomakkeesta. Eli voin valita, että maksanko piirustuskurssin 1 vai 2 erässä. Jos haluan maksaa sen 2 erässä, ruksaan kohdan lukukausierät. Ja sitten täytän kaikki tiedot, mitä tässä kysytään. Tähdellä merkityt lomakekohdat ovat pakollisia, eli käytännössä tässä joudutaan täyttämään ihan kaikki nämä kohdat. Ja ilmoittautumisohjeet ja tietosuojaseloste kannattaa käydä lukemassa mielellään vaikka ennen sitä kurssille ilmoittautumista kaikessa rauhassa ja sen jälkeen ruksataan kohta olen lukenut ja hyväksyn ehdot. Tässä täytetään sitten nämä kohdat ja muistetaan täyttää kaikki. Ja sitten kun kaikki on täytetty, niin painetaan lähetä ilmoittautuminen. Tämän jälkeen saat sähköpostiisi, jonka olet tässä ilmoittanut, niin vahvistusviestin, että olet päässyt näille kursseille tai että olet jonossa kursseilla. Sinulla on mahdollista maksaa
kurssit heti ilmoittautumisen jälkeen verkossa, jos se on sallittu kurssin kohdalla. Ja tässä ilmoitetaan, että mitkä osuus kurssimaksuista on mahdollista suorittaa verkossa maksamalla tässä vaiheessa. Eli minulla olisi valittavissa täältä seuraavat vaihtoehdot: Smartum, e-passi ja Paytrail, eli verkkopankki- ja korttimaksut. Jos haluan maksaa kurssin laskulla, en tee mitään, eli voin olla nyt vain tyytyväinen ja odottaa, että lasku tulee minulle kotiosoitteeseen.